Sitten taloutta. Ilmastonmuutoksen vaikutukset talouteen ovat huomattavasti suuremmat kuin mitä tähän mennessä on ajateltu. Tuoreen tutkimuksen mukaan ilmaston lämpeneminen voi aiheuttaa yhtä pahoja taloushaittoja kuin pysyvä sotatila. Ekonomistin mukaan ilmastonmuutoksen kustannukset näkyvät kuluttajan arjessa jo nyt. Portugalissa tuhoutuu maastopaloissa keskimäärin 80 000 hehtaaria metsää joka vuosi. Pelkästään viime vuonna paloista koitui liki 4 miljardin euron lasku. Tuore yhdysvaltalaistutkimus väittää, että ilmastokriisin aiheuttamat taloudelliset menetykset ovat jopa 6 kertaa pahempia kuin mitä tähän mennessä on arvioitu. Pelkästään 1 celsiusasteen globaali lämpötilan nousu voi laskea bruttokansantuotetta 12%. Tällaisilla kriittisten pisteiden ylityksellä voi sitten olla hyvin arvaamattomia seurauksia. Mitä enemmän sen yli 2 asteen mennään, niin siis nämä riskit tavallaan niille todella suurille vaikutuksille varmasti kasvaa. Maapallon keskilämpötila on noussut reilusti yli 1 celsiusasteen esiteollisesta ajasta. Tutkijoiden mukaan 3 asteen lämpötilan nousu laskisi kulutusta ja tuotantoa jopa 1/2 tämän vuosisadan loppuun mennessä. Taloudelliset haitat olisivat tuolloin samat kuin jatkuvassa sotatilassa. Eniten kärsivät lämpimät ja köyhät alueet, mutta ilmastoasiantuntijan mukaan ei Suomikaan ole suojassa. Suomi ja Ruotsi kuuluvat maihin, jossa toistaiseksi nämä vaikutukset ovat aika maltillista ja jopa jonkin verran etujakin. Mutta jos ilmastonmuutos jatkaa myöskin Suomessa, nämä miinukset alkavat kasvaa. Ja Suomi totta kai pienenä avotaloutena on hyvin altis tämmöisille globaaleille taloushäiriöille, joita ilmastonmuutoksesta voi koitua. Ilmastonmuutos vaikuttaa jo nyt maatalouteen ja ruoantuotantoon. Kuluttajalle se näkyy muun muassa kalliimpana ruokalaskuna. Se voi lisätä energiahinnan vaihtelua, mikä voi vaikuttaa asumiskustannuksiin. Esimerkiksi kotivakuutusten hinta voi nousta tällaisilla alueilla, jotka on erityisen alttiita esimerkiksi tulville tai myrskytuhoille. Ilmaston lämpenemisen seurauksena myös Suomessa tullaan näkemään lisääntyviä tulvia, metsäpaloja ja muita sään ääriilmiöitä, jotka aiheuttavat haittaa paitsi luonnolle, myös taloudelle.